Matka lähtee taas Tampereelta Turkuun ensimmäinen etappi kohteena. Uppsala ja Junnanen Kiiderin keikka. Once again to the travel. And aim is to get to Uppsala, Sweden, to see Helena Dieder's final tour. Felixkin on mukana. There is also Felix with us. Dori, Turun satama ja meiltä lähti jo Airbnb alta ja katsotaan nyt mitä tästä tulee. Reissu alkaa. Nyt on kuitenkin päästy jo kävelemään satama. We have now arrived to the port. We just lost our Airbnb in Uppsala, but let's see how this trip is going. Noniin, nyt on päästy laivalle. Ei ongelmia siinä. Eli matka kohti Tukholmaa on alkanut ja huomenna aamulla pitäisi 7:30 mennä tai 7:30 poistua sitten laivasta ja suunnata junalla kohti Uppsalaa. Sää suosii tällä hetkellä, mutta huomenna pitäisi tulla vettä sitten koko päivän oikein kunnolla, joten toivotaan, että ukkosrintama kerkee mennä Ruotsin yli iltaan mennessä. Now we are on a boat. Heading to Stockholm. Everything is now going smoothly. And tomorrow morning we should arrive 7:30 a.m. and then head to Uppsala via train. Weather forecast is saying that it should rain, stormy rain whole day. Hopefully it will pass before the gig will start. But that we will see tomorrow. Aamuaurinko paistaa laivamaissa. Kello on 6:30. Ihan nätin näköinen sää. Sääennuste näyttää edelleenkin, että vettä olisi tulos ehkä ei niin paljon kuin eilen näytti ennuste, mutta tässähän tämä. Ei muuta kuin keskustaa ja aamupalaa kohti ja sitten junalle. Sun is almost shining. It's 6:30 a.m. And now we are heading to Central and take some breakfast and then onto the train. The weather is nice, but it's still expected to be some raining in the evening. Let's see. Aamiaisen aika. It's time for breakfast. Felix nukkuu. Felix is sleeping. Pissit vuotaa. Poops are leaking. Ensimmäinen keokätkö on muuten löydetty jo. En minä niitä etsi, mutta joku niitä etsi. So the first keo catch has also been found. I'm not looking for those, but someone else is. Kenkäala ja ihmiset jonottaa kenkäkauppaa. Jatka kaakkoon sijainnista Stora Nygatan kohti Kornhamn Store. Shoes on discount and people are just lining up. Junassa kohti Uppsalaa. Ulkona sataa kaatamalla. On a train to Uppsala. It's raining like hell. Uppsalassa ollaan. Vettä sataa. Pitää olla pukeutunut pään mukaan sadetakkiin ja kaikkea sellaisen. We have arrived in Uppsala. And it's raining. So we have these rain clothes on. Kaiken säätämisen ja rumpailun jälkeen niin meidän yöpäiväksi tuli tällainen laiva. Tämäkin on siis Airbnb. Ja tää on nyt siis yläkerran näkymä. Joku nukkuu täällä ja sitten tuolla alakerrassa on enemmän tilaa, niin kuin vessat ja keittiöt ja sen sellaiset.
Tähän ei ollut kuin alle kilometri matkaa, mutta kyllä tossa jo melkein kerkes kastuu, vaikka sadeviitta oli päällä. After all the fixing and things we got at a night place, this kind of a boat. This is Airbnb thing, and there is someone sleeping here up, and then there is a kitchen and other bed in the downstairs. Looks okay. Tollaisessa paatissa sitä siis nyt yövytään. That's the boat where we are sleeping. Nyt mennään keikalle. And now we are heading to the gig. Siirrytään keikkapaikalle. Niin kuin näkyy, aurinko paistaa. Ja hirveen lämmin täällä ei oo. Mulla on shortsit jalassa 10 astetta lämmintä, mutta kai tässä pärjäilee. Tässä on vielä joku 1.5 tuntia vissiin ennen kuin keikka. Miten esiintyjä pöllähtää esille. Felix ei oo tulossa keikalle, mutta on tässä nyt ulkoilemassa. So, the sun is shining, looking great, although it's only 10 degrees Celsius. Felix is not coming to the concert, but is hanging with us right now. Too young to see it, so daddy. Keikka ohi ja palataan takaisin tuonne laivalle nukkumaan. Kello on vähän yli 11 nyt. Oli oikein mesevä keikka ja jengiähän oli vaikka kuinka. Illan parhaat vedot, ehkä pää flikkona po TV Tvoo ja Närvi Tvoo Clear N myöskin. Go Fiska ja Sommar Tider ja juni, juli, augusti oli ihan hyviä. Kaikki, paitsi että noin uuden albumin biisit ei nyt ihan kyllä
iskenyt ja toiminut. Välispiikit oli hyviä. Sen mitä Ruotsista ymmärsin, aivan kaikkea en. Mutta joo, ei tässä nyt sitten muuta. Nyt nukkumaan ja huominen päivä ollaan täällä ja ylihuomenna lähdetään sitten taas Tukholman kautta takaisin Suomeen. That was that. Concert is over. It was great. Best songs were Flickanoppotevet and Narvit Poplirin. Also other songs were great, except those from the newest album. They didn't fit in. At least I think so. Now we are heading to the boat and get some sleep. Tomorrow we are going to stay here in Uppsala and then to Stockholm and back to Finland. Good night. Kettu kuittaa. Tuli vedestyä 3 tunnin päiväunet. No, nyt onkin jo ilta. Tullaan tässä läheisessä puistossa. Täällä on kaiken näköistä puuta ja muuta kasvia, oikein nätti. Täällähän siis on Uppsalan yliopisto, jossa on tällaista kaiken näköistä kasvitieteellistä häsmää. Sen kyllä huomaa. Oikein nättejä seutuja. Se eilinen keikkakin oli siis Botaniska Trädgårdenissa, eli siis puistoalueella täysin. I had a 3 hours slept during the day and now it's already evening. There are quite beautiful parks and these kind of green areas. The university has a lot of this kind of I don't know, biology research or such. That's why there is so nice views on the different floras. Täällä oli eilen keikka, nyt tämä paikka on jo hyvin siivottu. Mutta ihan nätti ja puistokkoa tämäkin. The gig was yesterday here. Now it's all cleaned up. Pretty nice place. Pohjoismaiden suurin kirkko. Ja sitten tässä oli joku linna, minkä päälle kiivetti. The biggest church in Nordic countries and some kind of a castle. Taas alkaa sataa. And it's beginning to rain. Keskiviikkopäivä on valjennut aurinkoisena. Lähdetään täältä meidän yöpymislautalta pois. Ja tuossa äsken huomasin, että olen varannut liput aivan väärälle laivalle. Ei siis päästä Turkuun. Viikinglainilla oli kaikki laivat varattuna. No, Siljalta saatiin risteily huomiseksi aamuksi. Eli joudutaan nyt Tukholmassa yöpymään tässä yksi yö ylimääräistä. Tämä reissuhan on tälleen mennyt monella osalla aika putkeen. So, now it's not raining, it's sun is almost shining. This is the boat where we spent 2 nights, quite okay. And I just noticed that I have booked wrong cruise, so we are not going back to Turku today. And all the Viking Line cruises were already booked, so we cannot go with them, but we managed to get a trip from Silja Line for tomorrow morning, so we have to spend 1 night in Stockholm. This is the trip. 1200 fillarin parkkitalo. Tähän pyörien pysäköinti on kielletty, mutta siihen tulee parkkitalo. So there is a place for 1200 bikes. It's not ready yet, but it's forbidden to set your bike here, but then the
there will be room for bicycles. Ollaan Hermanssilla syömässä vegaanibuffetissa taas kerran. Nam nam nam. Maisemathan täällä on aika hyvät. The view is great. We are having some kind of a meal in Herman's vegan buffet. Quite good. Lähti matka takaisin Suomeen kohti Turkua. Ollaan tässä nyt siis 12 tuntia myöhässä. Eilen illalla piti päästä lähtemään, mutta kun oli väärä laiva, niin eihän sitä nyt päässyt. Mutta onneksi päästiin aamusta menemään takaisin Turkuun. Anopilla oli flunssaa, nyt sitä on minulla. Joo. Tämmöttä sitä. Felixkin heräili. Lähdetään kohta nukkumaan takaisin, kun kello on vasta 7:30. No, ainakin nyt aurinko paistaa. Suomessa on vissiin vähän hellettäkin tulossa. At least sun is shining right now. Now we are heading back to Turku. Like 12 hours late. Because of the wrong boat yesterday, but luckily we got tickets to this boat, and mother-in-law had some kind of a cold and now it's getting to me. Felix is wake up now, but he probably goes back to sleep, and so am I soon in Finland. Sitä illalla Suomessa. Ollaan muutaman kilometrin päässä Tampereesta. Juna on seisonut tässä jo jonkun aikaa, kun tuolla radalla pomppii jotain hörhöjä, eikä poliisi ole vielä saanut niitä siivottua. Tämä tästä vielä puuttuisi. Just a few miles to Tampere, but there are some strange people walking on the railway and police hasn't catched them yet. Reissu on ohi. Ollaan päästy takaisin kotiin. Tietysti teepaita jäi reissusta käteen ja noin 24 tuntia tultiin myöhässä alkuperäisen aikataulun mukaan. Sellainenhan tässä vielä kävi, että GT joutui perumaan pari keikkaa, kun Geslelle tuli kurkku kipeäksi tai jotain muuta. Onneksi ei ollut meidän keikka tällainen, koska sehän olisi ollut tähän reissuun niin aivan totaalinen katastrofi. Now we are back at home 24 hours later than was supposed to be, but everything is now okay. Julian Dieter had to cancel a few gigs now because Gesle got some sickness problems. Luckily, we had our show as supposed. So everything is now okay. This trip is done. Tämä matka on nyt heitetty.